Jätetään siitä. Katsotaan, osuuko edes sinne päin. Vähän vajaaksi. Kyllä se aika hyvin siihen tulee joku kala. Just siihen. Ja sieltä se ottaa. Tää voi sappi ollakin, ja jos on, niin on nimittäin aika makea kala. Avauskala. Se ei ihan mikään nelikymppinen, mutta on se appi. Ei oo neli. Komea kuin. Ihan komea. Uuden vavan itse asiassa hommasin tähän. Nyt tuli vähän panostettua. On kyllä ihan hullu hyvä. Ehkä kevein vapa, mitä minulla koskaan ollut, ja niin tasapainos, että toi kala tuli tällaiselle 10 senttiselle muikkujäljitelmä. Komea kala. Laitetaan tonne sumppuun, jos näitä saisi vaikka enemmän.